Johtava Kristjan Čeh Sloveniasta, 22-vuotias maansa ennätysmies, todella hyvässä nousussa on hänen kiekkouransa. 67-81 riittää edelleen, vähän oikealle aukeaa, mutta riittää toistaiseksi johtopaikkaan ja yli 70 metrin. Se on uusi Slovenian ennätys, se pankistaa hänen johtoaan ja lyö myös paineita hänen harteilleen tulevia olympiakisoja silmällä pitäen. Nyt tuli kyllä mielenkiintoinen kilpailu kerta kaikkiaan. Danielin 70 odotettu, mutta niin nyt puhkaski sitten nuori kaveri 70 ja kolmannella heitolla. Uudet maan ennätyslukemat 70-35 slovenialaiselle.